Savonlinnan kampuksella opiskelee noin 800 opiskelijaa ja täällä on töissä noin 80 ihmistä opettajan koulutuksessa. Savonlinnassa voi opiskella luokanopettajaksi, lastentarhaopettajaksi, käsityön tai kotitalouden opettajaksi. Savonlinnan kampus on ennen kaikkea OpeArt-kampus, taito- ja taideaineisiin rohkeasti tarttuva kampus. OpeArt on Savonlinnan kampuksella Itä-Suomen yliopistossa toteutettava uudenlainen luokanopettajan koulutusideologia. Opiskelija pääsee astumaan oman mukavuusalueensa ulkopuolelle. Hän saa semmoisia taitoja, jotka auttaa häntä ymmärtämään pikkuoppilasta, joka tulee kouluun ja joutuu välittömästi omien mukavuusalueidensa ulkopuolelle. OpeArt-produktiot käytännössä tarkoittaa sitä, että 2 ensimmäisen opiskeluvuoden aikana OpeArt-luokanopettaja-opiskelijat tuottavat 3 erilaista musiikkipainotteista koulukontekstiin sopivaa esitystä. Ja näissä produktioissa painotetaan esittävän teatterin lisäksi erityisesti soveltavaa ja osallistavaa teatteria. Näin ollen se näkökulma näissä produktioissa on enemmän pedagoginen kuin taiteellinen. Tavoitteena on, että näiden OpeArt-produktioiden kautta opiskelija vahvistaa omia suunnittelu- ja vuorovaikutustaitojaan. Lastentarhanopettajakoulutus on 3-vuotinen kandidaattikoulutus. Se on sisällöltään monipuolinen ja laaja-alainen. Pedagoginen varhaiskasvatuskoulutus pohjautuu varhaiskasvatustieteeseen, tutkimukseen ja käytännön lähtökohtiin ja tuntemiseen ja tietysti valtakunnan tason opetussuunnitelmiin. Savonlinnan normaalikoulu on ensimmäinen koulu Suomessa, jossa kaikilla oppilailla on iPad. Se muuttaa aika paljon koulun arkea ja me tutkimme esimerkiksi sitä, mitä on oppiminen tämmöisissä ympäristössä. Se on yliopiston harjoittelukoulu, jossa meidän luokanopettajaopiskelijat ja aineopettajaopiskelijat täällä Savonlinnassa käy tekemässä ohjattua harjoittelua. Ainakin mä toivoisin, että tämä on hyvin sellainen semmoinen paikka, jossa opiskelijoilla on mahdollisuus kokeilla ja hakea sitä omaa opettajuuttaan ja kokeilla eri tapoja opettaa. Savonlinnan normaalikoulussa on intensiivistä toimintaa koko ajan ja meillä on täällä semmoinen hyvin vuorovaikutteinen suhde sekä oppilaisiin että opiskelijoihin, että tämä on hyvin eläväinen paikka olla opettajana. Tämä kampus kuvastaa myös sitä kaupunkia, että samanlainen lämminhenkinen ja avoin tunnelma ylipäätään koko tässä kaupungissa. Se oli itselle ainakin tosi paljon plussaa, että ei ole mikään betoniviidekko tämä paikka. Järvi on tuossa ihan vieressä ja jos vaikka opiskelija-asuntoja etsii, niin saat ihan mistä vaan järvinäköalalla hyvän kämpän. Se on kyllä tosi kivaa täällä myös.